Mun nimeni on Harri Selänne, olen pitkän linjan urheilulääkäri ja haluaisin kertoa PRP:stä. PRP on ihmisen verestä kalastettua verihiutalen massaa, joka voidaan sitten sijoittaa tai inisoida kudosalueelle, jossa on tulehdus, repeämä tai nivelrikko. Mielestäni eräs hyvä PRP:n ominaisuus on nimenomaan kivun poisto ja liikelaajuuden parantuminen, jolloin tutkittava kykenee paremmin harjoittamaan polvea, kuntouttamaan lihaksia ja tällöin yhdistelmä PRP plus omatoiminen kuntoutus parantavat merkittävästi toimintakykyä ja monissa tapauksissa voidaan jopa estää tekonivelleikkaus. Nivelrikossa nimenomaan kivun poisto on keskeistä ja kun se voidaan tehdä paikallisinjektiolla, vältetään kipulääkkeiden aiheuttamia systeemivaikutuksia. Joillakin vaikutus voi tulla jopa parin päivän sisällä. Nivelen liikelaajuus paranee, nivelen käytettävyys paranee, toimintakyky paranee ja joillakin vaikutuksen esiintulo saattaa kestää pitempään, mutta pitkäaikaisseurannassa PRP on monissa tutkimuksissa osoittautunut paremmaksi kuin esimerkiksi isomolekyyliset hyaluronaattivalmisteet. Tutkimuksia on tehty enenevässä määrin ja en malta olla mainitsematta erästä erinomaista suomalaista tutkimusta, jossa tarkisteltiin 180 nivelrikkopotilaan toipumista. Todettiin, että ryhmässä, joka oli saanut PRP:tä verrattuna hyaluronaattiryhmään, oli 4 kertaa pienempi riski tekonivelleikkaukseen. Mieleen muistui yksi mielenkiintoinen potilastapaus, jolloin kaveri oli juossut 46 Jukola-viestiä ja seuraava oli jäämässä väliin hankalan akillesvaivan takia. Itse asiassa magneettikuvassa tuli esille akilleksen kiinnityskohdan pieni repeämä. Hoidimme sitä PRP:llä ja mainio tulos saatiin. Muutaman viikon kuluttua hän pystyi kävelemään normaalisti ja kuukauden kuluttua juoksemaan ja sai juostua uransa 47. Jukolan. Tästä sain vielä myöhemmin häneltä pitkän kiitoskirjeen. Suomessa PRP:n käyttö on vielä valitettavasti melko vähäistä. Oma mielikuvani on, että ihmiset eivät tiedä tarpeeksi PRP-hoidon hyödyistä. Haluaisin levittää tätä ilosanomaa enemmänkin ja joskus tuntuu, että hoidon tulokset ovat jopa niin hyviä, että niitä on vaikea uskoa.